Perjantai otettu vapaaksi ja lähdettiin vähän reissuun. Ihan itsekseen ajattelin ajasta Kurjenrahkasta Turkuun. Metsiä pitkin läski siis tosiaan mukana ja bussilla Tortinmäkeen. 40 minuuttia. Pyörä tuli kivasti mukana. Tästä sitten jatketaan kohti metsää. Onpa sitten syksy taikka kaunis kevät, luminen talvi tai helteinen kesä. Aina silloin kun alla on läski, ovat suupielet ylöspäin. Silloin kun saan läskin alle, poljen sitä kuin maailman vahvin alle. Nousen pyörällä kukkulalle ja sieltä alas kurvailen. Onpa sitten sade tai auringon paiste, inkari helle tai pakkasen pauke. Aina silloin kun alla on läski, ovat suupielet ylöspäin. Silloin kun saan läskin alle, poljen sitä kuin maailman vahvin alle. Nousen pyörä. Nonni, ollaan tultu jo jonkun matkaa Kuhankuonon suunnasta Kurjenrahkan retkeilyreittiä pitkin Käärmelähteen kautta. Tosin Käärmelähdetään en koskaan hiffannut. Kiitos noiden merkkien, oranssien merkkien. Pääsääntöisesti ihan jees merkattu, ilman karttaa ei mitään asiaa. Koska esimerkiksi tämmönen, tää on nyt toinen vai kolmas kohta, missä niinku ihmettelen, mistä reitti menee. Oon se löytänyt sit myöhemmin. Mut en tiedä onko ilkivaltaa vai miksi merkkejä ei vaan ole. Nyt tuossa on viimeinen merkki, minkä olen nähnyt. Ajoin vajan kilometri eteenpäin tuonne. Ei merkin merkkiä. Missä on merkit? Tähän loppui. Ollaan siis Pahdolla. Leinaisten kylän tai alueen lähellä tuolla paikkeen. Tuosta metsän läpi pääsen tielle. Siitä täytyy mennä. Alas kurvailen, sieltä alas kurvailen. Ai, ollaan Retsuolla matkan kutakuinkin noin niin sanotussa puolivälin Grovissa. Evästauko, pannaan Grovi pystyyn. Meno tuntuu hyvältä. Tietysti vähän voisi sitä energiaa tankata. Kyllä, maitokahvit näyttää olevan siinä ja aivan ihanaa tuhkajuustoa. Vähän ruisleipää ja kurkku. No, tänään ne syödään suoraan tuupista. Ei lähdetä kyllä siivuttamaan. Sitten on Valio Profil maitokahvijuomaa, proteiinijuomaa, siis maitokahvin makuisena. Aivan hirveän makusta. En suosittele kyllä kellekään juomaa. Mutta pointtina hyvä, että kahvi maistuu perkeleen hyvältä, kun laittaa tilkkasen joukkoon maitokahvi proteiinijuomaa. Sitten on jälkkäriksi vähän panskua ja vessapaperia. Ehkä repusta löytyy jokunen nammukin. Onpa sitten syksy taikka kaunis kevät, luminen talvi tai helteinen kesä. Aina silloin kun alla on läski, ovat suupielet ylöspäin. Silloin kun saan läskin alle, poljen sitä kuin maailman vahvin alle. Nousen pyörällä kukkulalle ja Nonni, saavuttiin Kervanlaavulle. Muistasta kuukautta aikaa kun ajoin Repoveden reitin. Valittiin vuoden retkireitiksi. Mikäs se virallinen nimi sitten olikaan tällä palkinnolla, mutta kuitenkin siellä oli merkattu hyvin se vähän paranneltu polku ja markkinoitu hienosti EU-rahalla. Mitä meillä on Turussa? Tai sanotaan Varsinais-Suomessa tähän Lietoa nousijoista, mitä kaikkea tähän näin.
reitin varrelle mahtuu. Meillä on 2 kertaa pidempi reitti, 10 kertaa monipuolisempi, hienompi. En käsitä, miksei tätä markkinoida, miksei tätä merkata ehkä vielä paremmin. Nyt siinä ei kun vaan homma olisi laittaa näitä nauhoja vähän tihemmin, ettei tulisi noita eksymisiä. En ymmärrä. Se tois rahat alueelle. Mainetta ja mammonaa. Tää on mahtava reitti, tulkaa hei testaamaan. Tulkaa tai menkää, testatkaa. Wow! Loin punsan läskin alle poljen. Ollaan Kullavuoren huipulla ja tästä ei ole enää pitkä matka Kuttijoiliin. Alas kurvailen, sieltä alas kurvailen, sieltä alas kurvailen. Ui, kuten hyvä ystäväni Musseni Lars sanoi, musta puolukoita täällä. Puolukoita joo.